Tervetuloa Södertäljen kansainvälisen seurakunnan netti-Jumalan palvelukseen. Nimeni on Jonas Päiväriitä ja toimin pastorina täällä Södertäljessä. Ja haluan toivottaa sinut tervetulleeksi meidän Facebook- tai YouTube-sivuun, mistä nyt katsotkin. Täällä meillä on toimintaa niin paljon kuin vaan pystymme pitämään. Lapsille on ollut pyhäkoulu, saat pienen tervehdyksen lapsityöstä tai meidän pyhäkoulutyöstä. Nuoret kokoontuu lauantaisin kello 18.00. Ja on se mahtavaa, että saamme pitää tämmöistä toimintaa, vaikka on tämmöinen pandemia-aika. Me tietenkin yritetään pitää sitä etäisyyttä ja täällä on käsidesiä ja niin edelleen. Ja tiistaina kello 11.00 täällä on avoin kirkko. Voi tulla tänne istumaan, juomaan kupin kahvia, olemaan mukana rukouksessa. Ja kun tuut tänne tiistaina kello 11, niin täällä tulee olemaan tämmönen lehti kuin Uusi yhteyslehti. Tämä on ruotsin suomalaisten, helluntailaisten tämmönen lehtinen. Ja tässä on hyviä artikkeleita. Tässä on itse asiassa nyt tämä numero on meidän seurakuntalaisesta Maire Leppiojasta, hyvää tekstiä. Täällä on myös hyvä teksti Eskilstynasta, tämmöinen otsikko uskallusta julistaa evankeliumia uudella tavalla, eli miten Eskilstyna tekee näitä nettilähetyksiä. Täällä on myös artikkeli, miten löysit Jeesuksen todistuksia ja muuta tämmöistä mukavaa. Myös opiskelupaketti Jumalan kolminaisuudesta, jos kiinnostaa, niin hyvä artikkeli Jumalan kolminaisuudesta. Tule hakee sun lehtinen täällä tiistaina ja älä ota vaan itsellesi, vaan ota mukaan myös muille. Jaa tätä lehteä. Tämän Jumalan palveluksen aikana me saadaan olla mukana ylistyksessä, saadaan rukoilla yhdessä ja kuunnella Jumalan sanaa. Ja myös pieni haastattelu tulee tässä Paulus Haverisen kanssa. Älä missaa tätä, mutta nyt mennään ylistykseen. Herra on minun paimeneni, joka tuntee.
No niin, kyllähän se täytyy sanoa, että tämä on semmoista rallia aamusta iltaan nykyisin, että meillä on noin 3 pientä lasta, joista nuori on nyt 3-kuukautinen. Ja siihen sitten työt vielä päälle, niin kyllähän se niin sitä 5:30-6 aikaa aamulla lähtee homma pyörimään. Ja sitten se yleensä se ensimmäinen varsinainen hengähdystauko on sitten, kun on laitettu illalla nukkumaan. Kyllä se jotenkin näissä merkeissä nyt tällä hetkellä menee nämä kavio-urat. No joo, siis pandemia, sehän tarkoittaa muutosta ja tämmöistä erikoisaikaa ja tietysti me ollaan vähän erilaisia niin kuin luonteita ja niin mun täytyy sanoa, että mä oon ehkä itse semmoinen henkilö, että kun tulee tämmöisiä erikoistilanteita, niin mulla jotenkin rupeaa veri virtaamaan silleen niin, että mä jotenkin niin kuin nautinkin siinä, vaikka pandemia sinänsä, niin kukaan ei tietenkään toivoisi, että semmoista aikaa olisi tänne tullut. Ja no perhe-elämähän siitä sanotaan, sitä miettinytkin, että se vähän on silleen, että niin kuin, kun on näitä kaikkia lockdowneja ja eristyksiä ja karanteeneja, niin perhe-elämä, niin, kun on pienet lapset, niin sehän vähän supistuu niin kuin sinne perheen seinien sisäpuolelle. Että ne kontaktit jossain mielessä supistuu sillä lailla, että ei pysty pitämään enää niin isoa ystäväpiiriä ja kontaktipintaa kuin muuten. Ja se on ehkä tehnyt sen, että niin kuin luontaisesti ollaan menty tämmöiseen pandemia-asentoon perheessä tämän koko porukan myötä. Ja se pyörii vähän niissä kuvioissa, että mä luulen, että meillä ollaan oltu silleen vähän armollisia ehkä, että se, me ei olla ihan huomattu sitä siinä täydessä mitassaan, koska me ollaan eletty luonnostaan näissä omissa kuvioissa niin paljon. No joo, siis mä muistan joskus juniorina, niin mä tietysti olin lukenut Salomosta ja Salomon viisaudesta ja että Jumalasta se oli hyvä asia, että Salomo pyysi sitä viisautta eikä jotain muita asioita. Ja mä sitten luin sananlaskuista, tämän sananlaskut 3 ja 5 siitä eteenpäin, että älä jätä elämääsi oman ymmärryksesi varaan, vaan turvaa koko sydämestäsi Herran, missä kuljetkin. Pidä hänet mielessäsi, hän viitoittaa sinulle oikean tien. Älä luulottele olevasi viisas, pelkää Herraa ja karta pahaa. Siinä on sinulle lääke, joka pitää koko ruumiisi terveenä. Siitä, mitä omistat, anna Herran kunniaksi uhrit, kaikista sadostasi paras osa. Silloin varastasi täyttyvät viljasta ja viinipursuaa puserusaltaistasi. Mä muistan, kun mä luin tämän, niin tämä jotenkin siis muutamat raamatupaikat on kolahtanut ja tämä niin jotenkin kolahti, että tässähän on mahtavaa settiä, että tälleenhän se temppu niin kuin tehdään. Ja siinä on tietysti se viisaus, että me ei niin kuin käperrytä siihen, mitä me ymmärretään ja ajatellaan ja ollaan mieltä, vaan että siinä tulee vähän se laajempi perspektiivi, että ei uskottelekaan, että siinä se olisi se koko totuus, vaan tulee semmoinen niin kuin vähän laajempi ajatus tässä Raamatun kohdassa ja tietysti sitten se, että jos ajatellaan, että se Jumalan pelko ja kunnioitus, niin se on se toinen asia sitten, niin kuin, että ymmärretään, että se viisaus tulee häneltä ja se laajempi ajatus tulee häneltä, niin se oli jotenkin se semmoinen, mikä kolahti siinä ja tietysti on tässä lopussa sitten vähän semmoinen niin menestyskaavakin, että pidetään Jumalan valtakunnan asioista huoli, niin Jumala pitää sitten huolen myös meidänkin asioista, niin ihan tälleen niin kuin, hyvällä tavalla. Ja kyllä siinä sanotaan vielä silleen, että se ruumiskin pysyy terveenä ja jotenkin niin kuin se elämäntapa terveempänä kuin tämmöiset periaatteet on. Että tämä oli ehkä semmoinen, niin kuin, mitä on ihan junnusta asti niin kolahtanut ja pysynyt tässä vuosien varrella. Että en tiedä sitten, vastataanko siihen rukoukseen koskaan, että tulisi sitä viisautta, mutta että ainakin sitä odottaa. Jumala, hyvä.
tähän saarna-osioon. Tänään me saadaan lukea Lukkaan evankeliumista luku 10, ja siellä me luetaan Martasta ja Mariasta. Ja tiedätkö, että meidän elämässä on niin monta kertaa niin paljon stressiä, on huolia, on hätäilyä, on paineita, että Jeesus haluaisi sanoa meille jotakin tähän tilanteeseen, kun elämä tuntuu siltä, että sä et pärjää juuri nyt, että on niin vaikea olla, on niin paljon paineita, niin Jeesuksella on jotakin sinulle sanottavaa tänään. Ja me luetaan Lukaksen evankeliumista luku 10, jakeesta 38 ja siitä eteenpäin. Jeesus vaelsi eteenpäin opetuslapsensa kanssa ja tuli erääseen kylään. Siellä muuan nainen, joka nimi oli Martta, otti hänet vieraakseen. Martalla oli sisar Maria. Tämä asettui istumaan Herran jalkojen juureen ja kuunteli hänen puhettaan. Martalla oli kädet täynnä työtä vieraita palvellessaan, ja siksi hän tuli sanomaan: Herra, etkö lainkaan välitä siitä, että sisareni jättää kaikki työt minun tehtäväkseni. Sano hänelle, että hän auttaisi minua. Mutta Herra vastasi: Martta, Martta, sinä huolehit ja hätäilet niin monista asioista, vaan yksi on tarpeen. Maria on valinnut hyvän osan, eikä sitä oteta häneltä pois. Ajattele tätä, miten Martta saa nyt etuoikeuden saada Jeesuksen vieraaksi. Ja en usko, että Martta tekee väärin siinä, että hän alkaa ehkä siivoamaan taloa ja laittamaan tyynyjä ja peittoja maahan, että vierat saavat istua sinne. Ehkä hän sytyttää sinne kynttilöitä ja alkaa tekemään ruokaa, niitä ruoan tuoksun, ottaa yli sen ilmapiirin siellä. Hän haluaa, että vierat kokevat aikansa sen olon hyväksi siellä. Eikä tämä ole väärin. Mä en usko, että se, mitä Jeesus tässä sanoo, on sitä vastaan, että meidän ei tulisi palvella Herraa, ei tulisi auttaa muita ihmisiä, ei päinvastoin. Meidän tulisi tehdä sitä, meidän tulisi palvella Herraa, meidän tulisi olla hänen työssään mukana, antamaan varoja, meidän energiaa ja aikaa tähän. Eli kyse ei ole siitä, että Martta teki väärin, hän teki ihan oikein. Ja mä uskon, että Jeesus koki itsensä tervetulleeksi Martan kotiin. Siellä oli ruokaa valmiina ehkä tai tulemassa, ja siellä oli hyvä olla. Ja mä uskon, että Jeesus tykkäsi olla hänen kodissaan. Ja hän tykkäsi siitä, että Martta palveli häntä ja auttoi näitä ihmisiä, jotka tulivat myös Jeesuksen kanssa. Ongelma oli siinä, että Martta stressasi ja huolehti näistä asioista. Eli kyse oli siitä sydämen asenteesta. Kyse oli siitä, että nämä huolet oli kasvanut suuremmaksi kuin Jeesus. Eli ajattele tätä, että Martalla oli nyt tämä mahdollisuus pitää Jeesus kotona, mutta hänellä ei ollut aikaa Jeesuksen kanssa. Maria meni istumaan Jeesuksen jalkojen juureen ja kuunteli hänen puhetta. Tiedätkö, kun Jeesus puhui, niin asioita tapahtui. Kun Jeesus puhui, niin myrsky tyyntyi. Kun Jeesus puhui, niin kuolleet saivat elämän. Ja kun Jeesus puhui sanojaan, niin sairaat paranivat. Siksi Maria halusi olla lähellä Jeesusta. Hän tiesi, että kun Jeesus puhuu, niin hänellä on jotakin tärkeää sanomista. Hänen sanansa tuopi uutta toivoa ja elämää ihmisiä sydämiin ja elämään. Ja hän halusi olla lähellä tätä Jeesusta ja kuunnella, mitä hänellä oli sanottavaa. Ja me näemme myös Raamatussa, että Jeesus tykkäsi olla ihmisten kanssa. Jeesus ei vaan rakastanut ihmisiä, vaan hän tykkäsi olla ihmisten kanssa. Ja näin se on sunkin elämässä, hyvä ystävä. Jeesus ei vaan rakasta sua. Jeesus tykkää sinusta. Hän tykkää olla sinun kanssasi. Hän tykkää jutella sinun kanssa rukouksen kautta ja Raamatun kautta. Ja siksi Maria myös koki tämän, että hän pystyy istumaan tässä Jeesuksen lähellä ja kuunnella, mitä hänellä oli sanottavaa. No vähän ajan kuluttua Martta ärsyntyi tästä. Hän huomasi sen, että tuossa hänen siskonsa istuu vaan ja laiskottelee. Ja hän haluaa nyt, että Maria tulisi auttamaan häntä. Ja ehkä mä ainakin kuvittelen, että Martta alkoi näin, että hän otti niitä kattiloita ja teki vähän
kovaa meteliä siellä, että Maria kuuli, että oi oi oi, nyt hän tekee kovasti töitä siellä keittiössä ja hän haluaisi minun tulevan auttamaan häntä. Ja kun se ei auttanut, niin ehkä Martta katsoi sillä katseella, että Maria tuppas auttaa. Ja jos se ei auttanut, niin ehkä hän kuiskas, meni ohitse ja kuiskas Marian korva, että nyt sä tulet auttaa. Mutta lopulta Martta tuli siihen pisteeseen, että hän sanoi sen ääneen, eikä hän sanonut sitä Marialle, vaan Jeesukselle, että Jeesus, eikö sä välitä, että mun sisko istuu tässä ja ei tee mitään ja mä oon saanut kaikki työt mun päälleni. Että Jeesus, teepäs nyt jotakin. Sano tuolle mun siskolle, että hän tekee väärin. Ja hän ei odottanut tätä vastausta, mitä Jeesus hänelle antoi. Hän odotti sitä, että Jeesus sanoisi Marialle, että meepäs auttaa sun siskoa. Eikö sä näe, miten hän paiskii töitä ja miten hän nyt hoitaa tätä taloa tässä ja vieraita ja palvelee meitä. Ei Jeesus sanonut näin. Jeesus sanoi Martalle, että Maria on valinnut hyvän osan, hän on valinnut oikean paikan. Sinä huolehit, sinä hätäilet. Maria on oikeassa paikassa ja sitä ei oteta häneltä pois. Se, mitä tapahtuu meidän elämässä monta kertaa, se on se, että me missataan tärkein asia. Mä muistan monta vuotta sitten, no ehkä 3 vuotta sitten, kun mä vielä asuin Tierpissä, mä oon siis alkuperäisesti Burosista, mutta muutin Tierpiin ja Tierpistä mä oon sitten tullut tänne Södertäljeen. Ja kun mä olin Tierpissä noin 3 vuotta sitten ja kesäloma tuli, sitähän me kaikki odotellaan nyt, että päästäisiin kesälomalle, eikö ole näin? No mä odotin sitä kesälomaa ja mulla oli Gräsnäsissä asuntovaunu ja mä rakastin sitä paikkaa. Se oli mulle semmoinen paratiisi olla Anttenijärvellä ja Gräsnäsissä siellä Alingsåsin ulkopuolella ja viettää lomaa siellä ja nauttia elämästä. Se oli mulle paratiisi. Ja mä odottelin innolla lomaa, että mä pääsen kuukaudeksi Gräsnäsiin. Ja sitten kun se aika tuli, niin tuli stressi päälle, että nyt pitäisi alkaa pakkaamaan, nyt pitäisi ottaa tuohon henkilöön yhteyttä, nyt pitäisi hoitaa nämä viimeiset asiat. Ja sitten alkoi semmoinen myrsky, tai miten sanotaan, semmoinen stressi tuli päälle, että nyt kaikki pitäisi hoitaa, että mä pääsin sinne lomalle. Gräsnäsiin. No, se päivä tuli ja mä olin pakannut kaiken ja sitten stressissä lähdin ajelemaan Burosia kohti ensin. Ja sitten kun mä olin Burosissa, ennen kuin piti lähteä sitten Gräsnäsiin, niin mä huomasinkin 6 tunnin ajomatkan jälkeen, kun mä pääsin Burosiin, mä huomasin, että mä olin unohtanut tärkein asia, nimittäin asuntovaunun avaimet. Enä mä pääse siihen päämäärään, mä en pääse siihen asuntovaunuun ja se mitä mä oikein odotin, mä en pääse siihen pisteeseen, jos mulla ei ole avaimia. Mä olin unohtanut tärkein asia. No, kun seuraava päivä tuli, niin aamulla aikaisin mä lähdin ajelemaan takaisin Tierpiä päin, 6 tunnin ajomatka. Käväsin asunnossani noin 5 minuuttia, otin avaimet ja lähdin takaisin päin ajelemaan niin, että mä pääsen asuntovaunuun ja lomalle. Tämä on se, mitä voi tapahtua meidän elämässä monta kertaa. Nimittäin se, että se tärkein asia unohtuu. Niin monta asiaa on meidän elämässä. 1000 asiaa, mitä pitäisi tehdä ja noi pitäisi ottaa yhteyttä sinne sun tänne ja tehdä ja tätä. Että me unohdetaan se tärkein asia, nimittäin Jeesus Kristus. Jeesus on meidän tärkein henkilö elämässämme. Suhde häneen on tärkein asia meidän elämässämme. Ja monta kertaa meidän huolet kasvaa niin suureksi, että me ei huomata, että Jeesus onkin suurempi kuin meidän huolet. Meidän pitäisi jättää ne kattilat, niin kuin Martan, otetaan tämä vertauskuvana Martan elämästä, jättää ne kattilat ja kaikki siivousvehkeet ja menemään istumaan Jeesuksen viereen, kuuntelemaan, mitä hänellä on sanomista. Ja kun me kuunnellaan hänen sanoja ja ollaan häntä lähellä, niin jotakin tapahtuu. Ei huolet häivy, mutta ne pienenee. Ei ongelmat mene minnekään, mutta ne jotenkin vaan kutistuu, ne pienenee siksi, kun me huomataan yhtäkkiä, että Jeesus onkin suurempi kuin kaikki nämä 1000 asiaa, mitä pitäisi tehdä elämässä. Jeesus sanoi Martalle näin, sinä huolehi, tai niin kuin ruotsiksi sanotaan, du gör dig bekymmer.
Eli sinä tuotat sinun huoliasi, eli huolet ei tullut sun elämäsi, vaan sä oot tuottanut itse näitä huolia. Sä hätäilet, ei siksi, että hätä on tullut sun elämäsi, mutta sä tuotat sitä. Ja tuo se, mitä Paavali myös sanoo Filippiläiskirjeessä luku 4 ja siitä jakeesta 4 ja eteenpäin. Kuuntelpa, mitä hän sanoo. Iloitkaa aina Herrassa. Sanon vielä kerran, iloitkaa. Tulkoon teidän lempeytenne kaikkien ihmisten tietoa. Herra on jo lähellä. Älkää olko mistään huolissanne, tai tässä ruotsiksi sanotaan, gör er inga bekymmer. Älä tuota mitään huolia, vaan saattakaa aina se, mitä tarvitsette, rukoillen anoa ja kiittää Jumalan tietoon. Silloin Jumalan rauha, joka ylittää kaiken ymmärryksen, varjelee teidän sydämenne ja ajatuksenne niin, että pysytte Kristuksessa, Jeesuksessa. Tärkein asia meidän elämässä on Jeesus Kristus. Mutta kun me joudutaan stressiin ja huoliin, niin se tapahtuu, se mitä Martalle tapahtuu, tapahtuu meille. Me yhtäkkiä ajattelemme, että ei Jeesus välitäkään meistä. Niin Martta sanoi Jeesukselle, eikö sä välitä? Eikö sä huomaa, että mä paiskin töitä? Eikö sä välitä, että Maria istuu tässä eikä tee mitään? Ja meille voi tulla se fiilis myös elämässämme, että Jeesus, eikö sä näe? Eikö sä huomaa, että mä palvelen sua koko sydämisesti? Mutta Jeesus haluaa sanoa meille, että hei, ne asiat ei ole niin tärkeitä kuin se, että sä istut mun viereen ja kuuntelet minua, vietät aikaa minun kanssani, Raamatun ja rukouksen kautta. Koska tämä on se, meidän, se sanoma Jeesukselta, Jumalalta ja taivaasta meidän elämäämme tänään. Vielä loppusana olisi tämä, että kun Martta nyt ei puhu Marialle, mutta Jeesukselle ja sanoo, että tee nyt jotain Jeesus, niin Jeesus sanoo Martalle, että Maria on valinnut sen oikean paikan, sen hyvän osan, ja sitä ei oteta pois häneltä. Jeesus varjelee hänen suhdetta Mariaan. Jeesus haluaa varjella sinun suhdetta häneen myös. Niin monta asiaa haluaa ottaa meidän huomioon pois hänestä, mutta hän nostaakin varoituksen sormen ja sanan ja sanoo, että hei, tästä ei eteenpäin enää. Tämä raja vedetään tässä, huolet ei saa tulla sen yli. Eli Jeesus haluaa sanoa meille ja meidän siis ongelmille ja taistelulle näin, että sä oot valinnut hyvän osan ja sitä ei sinulta oteta pois. Älä anna huolet ja muut asiat varastaa sun aikaa Jeesuksen kanssa. Ja ymmärrä tää, että kun sä otat vietä aikaa hänen kanssaan, niin asioita alkaa tapahtumaan sinun elämässäsi. Oi Jumalan henki, rukousta tänään. Oi Jumalan henki, saavun luoksemme, saavun luoksemme. Oi Jumalan henki, uutta meissä tee. Ja vahvista. Lohduta ja vahvista. Oi Jumalan henki.
saavui Jumalan henki Jeesusta kirkastamaan. Jeesusta kirkastamaan. Täytä